Pitää mennä jonnekin suojaan suunnittelemaan, mutta pöllömiehellä on lepakkoauto. Seis! Onneksi on vara-auto. Meistä tulee paras tiimi ikinä. Jokeri ja Batman. Okei, Batman ja Jokeri, ota etusija, mutta miksi minun pitäisi aina siitä kärsiä? Jokeri, että voimme työskennellä yhdessä. Sinun on luvattava, ettet satuta ketään. Ei ihan minua. Mutta mitäs siitä? Kättä päälle! Uppista keikkaa, vanhat tavat. Vanhasta puheen ollen, tällaisia ei edes enää tehdä. Eli mitäs tää nappi tekee? Älä koske siihen. Mitä tää nappula tekee? Älä koske siihen. Entä naviskuukki? Älä koske siihen. Kiiltä! Mitä se tekee? Et todellakaan halua koskea siihen. Sanoinhan, että älä koske.